Mä tutkin rautateitä ja erityisesti sitä, miten erilaiset junat kuormittavat rataa. Junan ja radan välinen vuorovaikutus vaatii ymmärrystä sekä junan kulkudynamiikasta että radan rakenteesta. Pääsenkin työssäni yhdistelemään hyvin konetekniikan ja rakennustekniikan osaamista. Raideliikenteen toimivuus vaikuttaa monien ihmisten arkeen ja siten myös kehitysaskeleet alalla koskettaa suurta määrää ihmisiä. Koska mun työ perustuu aitoihin ongelmiin, pääsen tutkimuksellani vaikuttamaan siihen, että junaliikenne on toimivampaa. Uskon vahvasti siihen, että raideliikenne on tulevaisuuden kulkumuoto sekä matkustaja- että tavaraliikenteessä. Raideliikenne voi auttaa ilmastonmuutoksen hillitsemisessä, sillä se kuluttaa vähemmän energiaa kuin muut kulkumuodot. Rautateihin ja rautatietutkimukseen panostamalla rakennetaan siis kestävää maailmaa. Junien nopeuksien kasvattaminen lisäisi junamatkustamisen vetovoimaa. Toisaalta tavaraliikenteen osalta on tarpeen kasvattaa akselipainoja, eli lisätä yhteen vaunuun lastettavan kuorman määrää. Suuremmat nopeudet ja akselipainot vaativat radalta paljon, ja muutoksien täytyy kuitenkin tapahtua turvallisesti ja järkevillä kustannuksilla. Seuraava suuri askel on tutkia, miten Suomessakin saataisiin käyttöön suuremmat nopeudet raideliikenteessä. Mun mielestä raideliikenne on tulevaisuuden parhaita kulkumuotoja.